Antti Autiostöd viime vuonna vain 19% suomalaisten pörssiyhtiöiden uusista toimitusjohtajista palkattiin yhtiön sisältä, ilmenee Keskuskauppakamarin selvityksestä, luku on kansainvälisesti melko alhainen. Kun 81% nimityksistä tulee talon ulkopuolelta, seuraajasuunnittelu ei välttämättä ole toimivaa, arvioi Keskuskauppakamarin varatoimitusjohtaja Leena Linnainmaa. Keskuskauppakamari siteeraa selvityksessään yhdysvaltalaisen johtamisen alan aikakauslehteä Harvard Business Reviewta. Lehden listaamista parhaista yritysjohtajista peräti 81% on rekrytoitu yhtiön sisältä. Suomessa toimitusjohtaja oli pysynyt selvityksen mukaan toimessaan viime vuonna keskimäärin 5,1 vuotta ennen potkuja, eläköitymistä tai oma-aloitteista siirtymistä uusiin tehtäviin. Keskuskauppakamari pitää vaihtuvuutta pörssiyhtiöiden johdossa suurena ja urakiertoa nopeana. Yrityksen hallitus voi päättää toimitusjohtajan irtisanomisesta jopa hyvin nopealla aikataululla, sillä toimitusjohtajilla ei ole virallista työsuhdetta eikä lakisääteistä irtisanomissuojaa, Linnainmaa sanoo. Pitkiäkin toimitusjohtajasuhteita on eräissä suomalaisissa pörssiyhtiöissä. Toimitusjohtajat ovat kuitenkin onnistuneet pysymään toimessaan hyvinkin pitkään. Näitä menestyneiden yritysten toimitusjohtajia ovat muun muassa UPM:n Jussi Pesonen 2004 lähtien, Nesteen Matti Lievonen 2008 ja Sammon Kari Stadigö 2009. Viime vuonna toimitusjohtaja vaihtui 16 pörssiyhtiössä, vaihdoksia oli vähemmän kuin kahtena edellisenä vuotena, selvitys kattaa kaikki viime syyskuussa Helsingin pörssin päälistalla olleet suomalaiset yhtiöt, yhtiöitä oli 125. Tänä vuonna 10 suomalaisella pörssiyhtiöllä on toimitusjohtajana nainen. Yhtä lukuun ottamatta kaikki nimitykset ovat tapahtuneet viimeksi kuluneiden 4 vuoden aikana, viidennes hallituksista vaihtuu vuosittain pörssiyritysten hallituksissa jäsenyyden kesto on selvityksen mukaan keskimäärin 4,8 vuotta. Viidennes hallitusten kokoonpanoista vaihtuu vuosittain. Naisilla hallitusjäsenyyksien kesto on ollut keskimäärin vain 3 vuotta. Tämä johtuu kuitenkin selvityksen mukaan siitä, että naisia on nimitetty hallituksiin kasvavassa määrin vasta 5 viimeksi kuluneen vuoden aikana. Viime vuonna suurten pörssiyhtiöiden hallituksiin nimitetyistä uusista jäsenistä 46% oli naisia.